Ootko koskaan kokeillut ajaa autoa sidesilmillä? Näin. No en minäkään. Mutta tämä vertaus tuli mulle mieleen, kun ajattelee perinteisesti toteutettuja koulutuksia. Jos esimerkiksi ajatellaan myyntikanavan koulutusta, niin perinteisesti toteutettu koulutus, josta jää vain rastit ruutuun ja joku on sen käynyt, niin se on iso menetetty mahdollisuus. Me ei nähdä, minkälaisia haasteita kanavalla on, eikä me nähdä, minkälaisia mahdollisuuksia siellä on. Mä haluan muuttaa tämän toteuttamalla interaktiivisia ja sosiaalista oppimista hyödyntäviä koulutuksia. Ota yhteyttä, niin jutellaan, kuinka mä voin auttaa sua.